Ensimmäinen alkuerä liikkeellä. Vuorella Ainasoja Nicholson ja aikojen perusteella. Tämä on kyllä Tilda Höglund, joka tulee tämän erän rakentana. Sara Vuorela siinä vierellä ja sitten Natali Ainasoja. Tilda Höglund. Toinen alkuerä liikkeellä 6 juoksen voimin 8 nopeata aikaa selviytyä finaaliin. Ja siellä tulee kutosradan Frida Isojärvi ajoi juuttarista vahvasti. Frida Isojärvi tämän erän nopein. Liina Lite ja kaikki 8 naista erinomaisesti aloittaa siellä Isojärvi ja Sture. Sture nousee kärkeen, tulee ensimmäisenä kaarteesta ulos. Frida Isojärvi seuraa. Ja Kuska on tällä hetkellä 3. ulkoradan. Liina Lite on vahvoja. Sitten nousee Jamira Suarez. Sture, Frida Isojärvi ja Lite siinä 3.